Se oli rapula puhallus. Joo. Talviloma alkoi. Pekkas pää. Pitää käynnistellä valmettia ja siirtää nuo paskat tuonne paskakasseja. Tulis tänne vielä hakemaan tuo kasan poikkeen tuosta. Pitää siis jatkamaan. Tästä nyt ei paljon tarvi, kun traktorilla lanalla vähän lanailee tasaisemmaksi tätä. Levittää tuota kivituhkoa pintaan. Helvetisti on noita tiiliä tilaa. Nämä oli ihan pieneltä alalta nämä. Niitä on toistakymmentä tuolla kasassa. Ei tässäkään nyt hirveästi savikkoa tässä maassa. Tässä on ihan hyvää sorraa kyllä jemmata vaikka. Tämä kasa tästä. Mutta minnekäs tämä nyt jemmaile tielle? Onnettomalla tontilla. En oikein tiedä. Tämä ei ole oikein paikka. Veks. Nyt pitää lähteä uuniin laittamaan tulet ensin. Satana melkein nollasatoaskelia. Viime yönä ollut pakkasta. Tämmönen on päiväsuunnitelma, kun tonkimaan.